jatketaanpa sitten näillä seuraavilla huiveilla. Eli semmoinen tilannehan tässä on, että mä teen tuonne Papanomi aarteisiin niin myyntipuun, johonka voitte kommentoida ostan sen huivin kohdalle, minkä haluatte. Ja sen lisäksi laitatte vielä minulle yksityisviestin, että minkä numeroisen ja minkä värisen huivin haluatte. Ja koska näitä videoita ja näitä myyntipuita tulee nyt tässä tänä päivänä useampia, niin sitten voitte laittaa useampia viestejä siitä, että mitä milloinkin haluatte, ja minä kokoan ne sitten yhteen. Ja teen niistä teille ostoskorin tuonne verkkokauppaan, ja sitten kun laitan linkin teille siihen ostoon, niin tarkistatte, että siellä on kaikki oikein, että mitä olette tilanneet, värit ja koot ja näin poispäin. Ja sitten lunastatte sen sieltä ja annatte yhteystietonne ja maksatte. Ja postitushan näille on sitten viimeistään sitten, kun minä tulen takaisin, eli lokakuun alussa. Mahdollisesti jo aikaisemminkin, mutta jos ostoja tulee tosi paljon, niin sitten Saran on vähän vaikea saada tolkkua siitä, mitäkin on halunnut. Niin, jotta homma pysyy kasassa, niin sanon nyt sitten näin, että viimeistään lokakuun alussa. Ja viimeisimpänä esittelen nyt sitten nämä edullisimmat huivit, eli nämä maksaa 48 €. Ja näissä on kasmeria, silkkiä ja sitten kyllä minun mielestä pikkusen jotain keinokuitua, mutta ihan tarkkaa selvyyttä asiasta ei ole. Mutta mulla on ollut näitä aikaisemminkin myynnissä ja nämä on ollut tosi laadukkaita ja hyviä huiveja. Ja näiden hinta on 48 €. Ja näitä on nyt niin paljon ja alkaa tässä painamaan vähän aikataulu päälle, niin en nyt esittele näitä kaikkia värejä. Kerron vaan, että minkä tyyppistä tämä on. Eli tää on niin kuin normaali pasmina koko. Ja sitten tässä on niin kuin tää pitkä osuus on aina yksivärinen ja sitten tuolla päissä on kuviot. Eli kun tulee se myyntipuu, niin siinä sitten näkyy se sillä tavalla taitettuna. Eli näkyy se yksivärinen osuus ja sitten näkyy tämä, mikä on täällä päissä, nämä värikkäämmät. Eli se on näissä kaikissa huiveissa toistuu samalla tavalla. Eli kun siellä on kuva näin, niin siitä voi sitten ymmärtää sen, että päissä on tämä värikäs osuus ja sitten tämä pitkä pätkä tässä keskellä on yksi väristä. Eli 48 € kappaleita nämä. Ja tosiaan näitähän on nyt ollut 4 eri laatua. Eli ensimmäinen oli se huisin hieno käsin kirjailtu. 8 kuukautta menee yhden huivin tekemisessä, jolla oli hintaa se 500. Sitten oli ne 185 € huivit mainitsin. Eli näitä, jos kalliimpia pasminoita haluatte, niin laittakaa mulle sitten yksityisviestejä, niin kuvaan teille sitten ihan yksityisesti niitä. Ja sitten oli tuo 80 kasmir käsin kirjailtu ja sitten on tämä sitten tämä kasmir silkki polyester huivi kolmantena. Eli tämmöiset nyt täältä. Mä siirryn kohta tuonne Mahesin puotiin, eli sieltä sitten laittelen liveä tai videota vähän myöhemmin. Mutta Messenger-viesteillä toimitaan. Ja sinne kommentteihin kannattaa laittaa ne kysymykset, että jos Messengerillä alkaa kyselemään hirveästi erilaisia asioita, niin menee pikkusen sekaisin. Siellä kommenttikentissä on kaikki kysymykset, minä vastailen. Ja sitten ne ostot sinne meseen. Mutta ensisijaisesti on siis ne, jotka ostaa. Eli ei alustavia varauksia. Kiitos ja mukavaa päivänjatkoa täältä helteisestä Katmannusta. Moi moi!